Tervetuloa Sailing Aventuran pariin. Tässä jaksossa tutustuminen uuteen veneeseemme jatkuu. Käymme koepurjehduksella ja tehdään muutama parannus, jotta matka kohti Suomea voi alkaa. Samaan hengenvetoon täytyy kiittää teitä, katsojia ja eritoten tilaajia. Teitä on edellisen jakson myötä alkanut kertymään, joten kiitos siitä. No, sellaiset paparatit siellä. Akkuja tässä ihmettelen, kun näyttäisi pahasti siltä, että meidän käyttöautot rupeaa vetelemään viimeisiä. Hyvää väliaika tekemistä, kun keittelee vettä ja ottaa kappetta sieltä. Joo. Tässä aamupalaa nautitaan. Joku pitää olla perheen pelle. Ei vaan. Eilinen päivä meni touhutessa. Myyjän kanssa katseltiin venettä läpi ja kaikki sopukat, että mitä löytyy mistäkin. Ja tutkittiin moottoria ja käynnisteltiin sitä ja näin edespäin. Ja sitten lähdettiin ostoksille, lähdettiin hakemaan peittoja ja tyynyjä ja petivaatteita ja semmosia, kun ne ei nyt mahtunut ihan mukaan kasseihin tuolta Suomesta. Ihan riittävästi oli ilman niitäkin tavaraa mukana. Ja tänään oli tarkoitus, että tuuli-instrumentti asennetaan tonne maston huippuun. Toin Suomesta korvaavan version, kun myyjä sanoi, että nykyinen tuuli-instrumentti, niin siitä oli laakerit mennyt. Se on sen Ropellin laakeri. Meillä oli Silva Nexus-järjestelmä tässä, vanha järjestelmä, mutta jos se toimii, niin annetaan toistaiseksi olla näin. Näin ei ruveta sen enempää nyt muuttelemaan vielä. Tänään kiivetään mastoa. Ei saatu mastonosturia, kun henkilönostinta, että oltaisiin sinne päästy helpommin, niin katsotaan päästäisikö sinne nyt sitten ihan, että ukko revitään mastoa tyylisesti. Siellä ei nyt ihan mahdoton homma ole, että vanha se tuulianturi pois ja uusi tilalle ja töpseli kiinni ja sen pitäisi olla sillä selvä. Mutta katsotaan kuinka hommat edistyy. Jossa mitähän se kello on, varmaan puoli tuntia vähän reilu, niin myyjän pitäisi tulla tähän veneelle. No niin, erityishuomio piti kuulemma mainita näitä meidän hienoja viherkasveja tai viherkasvi. Eli yksi viherkasvi ja yksi muovikasvi. No niin. Nyt on uutta akkua. Vähän ruokaa ja sitten tuulianturia ja kaikenlaista semmoista. Sitten jatketaan tuusailuja. Siellä on 380 amperitunnin akkua. Marine Type. Niin, ei nyt oikein pidä jännitettä, niin päädyttiin myyjän kanssa yhteisratkaisuun, että ostettiin yhdessä tommonen uusi akku, mikä korvaa ne 3 olemassa olevaa akkua. Ja oletettavasti ne vanhat akut ei ole AGM-sorttia, vaan märkälyijyakkuja, niin tällä saadaan paremmin käyttöastetta, vaikkei nyt amperitunteja yhteensä niin paljon olekaan, mutta eiköhän tuolla pärjätä. Sittenhän jää totta kai moottoriakku ja keulapotkurin akku vielä akkuja lisäksi, että ne voidaan kaikki tietysti yhdistää sitten tarvittaessa yhteen pötköön. Akkujumppaa tiedossa.
oli aika valmistella venettä koepurjehdukselle ja myös vaihtaa liput nykytilanteeseen sopivaksi. Ruotsin valta väistyy tästä veneestä ja suomalaisuus ja Kiljusen herrasväki valtaa tontin. Päädyimme ratkaisuun, jossa vene ajettiin satamassa olevan nosturin luo. Sieltä tuuli-instrumentin vaihto onnistuisi turvallisimmin. Now it is recording everything we do. Yeah. So if I get an accident, we have to delete that material. Bengt oli hieman skeptinen mastoon nousun suhteen ja oli huolissaan turvallisuudestani, joten piti hän siitä vähän vitsailla. Hippo! Tässä kohtaa maston korkeus realisoitui mieleeni. Naru, jonka olin varannut tarvikkeiden nostamiseen, ei riittänyt alkuun. Pitää varmistaa, että se tuuli-instrumentti ei tipu. Mikä? Päädyimme käyttämään ison nostinta. Yes. Shall we put on the instruments? Yes. There's no power, I think. No. It works. Perfect. Ha ha ha! Wonderful! Niin vaan meni. Ja tuuli-instrumentti toimii. Hyvä. Thank you, Bengt. Thank you. Very good job. Very good job. Did you have a vest here? Oh, you can take this one. Yes. Wait. I will help you. We can start the boat. I do it. Yes. Päästään vaan pois. They can take this from the boat. Both of them. Niin, molemmat voi ottaa veneestä. Tässä vaiheessa puhuin perheellenikin jouseaan otteeseen englantia. And to be safe, start the boat thruster. It works. Päästä vaan!
pitäessä. Use the wind. Yes, to turn the boat. By accident. Meters, yes, 8.8 meters per second. Yeah. Yes. Now it's lost. Maybe it will find us soon. Plotterin toiminta oli yksi kysymysmerkki. Paikannus kesti hetken aikaa. So I think it's good that the boat will get extra yellow. We look and Oli aika rullata keulapurje ulos. Tämä oli ensimmäinen kerta, kun käytän keulapurjeen rullalaitetta. Päädyin päästämään purjeesta noin fokan verran, koska helpompi tunnustella ja päästää tarvittaessa lisää. So you don't have tailtails? No. I Just no. Yes. I think they can be blue the way I'm sure. Okay. You say it's okay? Yes. Not clapping on top either. Yes. It can quickly go stronger too. Yes. And the first time so. Maybe we can stop the motor, yes. Sitä pitää enää kutsua. I should try to remember it. Siinä sitä mennään ekaa kertaa
treatmentin. Voi tietää. Voi rinnata purjetta. Voi ottaa sitä tiukemmalle. Tuota vitsiä. Aina. Traveling here lots of times, so and that's a good way. I've been here before. Yes. Reitin suunnittelu nojasi hyvin paljon siihen, missä Bengt oli aikaisemmin veneellä liikkunut. You feel comfortable? Okay. That's a little bit sketchy. There's, we need to, as a crew, Yeah. I mean, don't be shy to use the motor. yes, If you feel, I feel a bit down there. You take the motor. Yes. so that my crew only, the crew also knows what I'm doing. And Yeah. ei, kun käännät tonne, niin se kääntyy tonne. Eikä samalla tavalla kuin autossa. Kohta meidän pitää kääntää You purje. see, you can also sail through here, but it's better to sail up. Yes. And there's also wind shade and everything. Voit ottaa se jo valmiiksi siihen vinssin ympärille pari kierrosta. Joo. No kokeile miten päin se vinssi pyörii. Oota. No kokeile kädellä miten se pyörii. Se pyörii noin päin. Noniin, eli ihan oikein. Noin, ja nyt kun, älä vielä laita sitä sinne lukkoon. Nyt kun käännetään purje, niin veät käsin niin paljon kuin menee ja sitten heität sen kolmannen kierroksen sinne sen ympärille ja sitten niin. Ja sitten sillä vinssikammella lopussa. Correct. Ja nyt Tiia voi päästää vapaaksi sieltä. Joo. Oota, no se täytyy uudestaan. Anna olla vielä. On kääntymään tuuli vielä, niin se. I have to watch where the paint has gone. Joo. Vielä. Yes. Ja sitten sinne lukkoon. Ja sitten kammella loput. Sitten maa pyörii ympäri maa. Silleen vaan. Hyvä, se on hyvä varmaan siinä nyt tällä hetkellä. Hyvä ukko. So the depth I see only here. Yeah. But it's not connected. Yes. So the transducer in the front doesn't work. No. Okay, yes. But you have sailed here. Yeah. Oh. Even go. First sail, first grounding. That's not funny. There is a stone from this island out about say 50 meters out. Okay. Or maybe that. You can see where we have been before. Yes. Sitten vaan pyörität ympäri. Se maksat toiseen suuntaan. Doesn't turn on, so maybe the cable is not right. Could be another reason. Oh, it's not there. Yes.
Kum Jollan koeajo. Että Kum Jollan koeajo. Katsotaan kuinka monta reikää siinä on, kun ukko palaa takaisin. Nonni, täältä löytyi vähän vettä. Kannessa on tuolla perässä ilmeisesti pari reikää johtojen läpivientiä ja muuta. Ja siitä tulee sadevesi tänne akselin alle. Niin tyhjennetään se ja sitten mietitään niitä reikien tukkimisia, kun keli vähän paranee. Ja tästä on hyvä katsella kaikkea muutakin samalla, mitä täältä näkyy. Koneenahan meillä tosiaan on Volvon Penta MD17 alkuperäinen moottori, mutta 20 vuotta sitten on tehty täysremontti ja sen jälkeen on ollut ainakin makeavesijäähdytteinen koko ajan. Eli merivesijäähdytteinen moottori muutettu makeavesijäähdytteiseksi, niin näkisin, että se on aika kestävä valinta. Mutta toki onhan sillä nyt sitten taas käyttöikää tullut jo sen remontin jälkeenkin 20 vuotta. Tuossa kokonaistunnit taitaa olla, olikohan nyt sitten 4800 tuolta vanhasta mittarista, kun kattelin. Ja jos ajatellaan, että se puoliksi, niin silloin olisi varmaan sellainen 2000 käyttötuntia. Tai mikä nyt sitten on totuus, sitähän ei kukaan tiedä. No niin, vanhat hupiakut saatiin pois ja enää pitäisi saada uusi tänne tilalle. Patterivalitsimen piuhat on ainakin lyhkäiset, mutta katsotaan saadaanko tehtyä jotain patentteja. On tuossa ollut noita välikaapeleita, mitkä on yhdistänyt, eli täällähän oli 380 akkua aikaisemmin ja korvataan se nyt sitten 180 AGM:llä, niin päästään alkuun. Ja edelleenhän jää starttiakku ja sitten toi keulapotkurin akku hyötykäyttöön. Mutta lähelletäänpäs tätä tänne paikalle ja ruvetaan sitten miettimään johtoja. Sä kuvaat sen äheltämisenkin. Sen vitsi, että ehkä meidän olisi pitänyt vielä vähän isompi vene ostaa. Vai onko sitä tilaa loppupeleissä koskaan tarpeeksi? Muuta kuin kotona. Minä siellä vetillä mönttääkin saadaan. Siitä vaan. No, se häistuu siihen ihan nätisti. Vai mitä ootte mieltä? Saadaan se täältä kiinnikin vielä jollain tavalla. En tiedä tästä Askertundista näin pieniä jäätelöjä tarjoilevat. Ehkä näitä joutuu syömään vähän useamman sitten. Nyt ollaan asian ytimessä. Kaikki, jotka minut tietää, niin tietää, että mä rakastan jäätelöä. Oi,
suklaakastiketta kesken. Veneen myyjä Lengt kertoo, että Askersundi on kuuluisa jäätelöstä ja suositteli tätä jäätelökeskusta ja ei tää nyt ihan pettänytkään, mutta loistava ehdotusteksti. Jälleen kerran oli aika käydä kaupassa. Tällä kertaa ajatukset siinä, että muutama päivä selvitään ilman kauppaa. No niin, ostosreissu tehty. Ehkä sitä huomenna päästään eteenpäin veneellä. Tarkoitus oli olla mahdollisesti tuossa Vätterdin pohjoispuolella siinä saaristossa. Saaristossa ensimmäinen yö. Sinne nyt ei ole, mitähän siihen oli, 5 mailia, 6 mailia. Sellainen hyvä siirtymä. Päästään tutustumaan ja katselemaan. Mutta katsotaan mitenkä suunnitelmat toteutuu. Välillä vähän nähtävyyksiäkin kattelemassa ja oikomassa jalkoja. Joten ihan koko aikaa pelkkää venejoukaa. Olen kyllä kovastikin kaiken keskiaikaisen rakennelman ystävä. Okei, kirkot välttämättä niin lähellä sydäntä olekaan, mutta rakennelmat itsessään on nättejä. Ja Ruotsissa sitä keskiaikaista rakentamista kyllä näkyy ja löytää. Kiitos, että katselit. Seuraavassa jaksossa köydet irtoaa ja matka alkaa kohti Suomea. Olisin kiitollinen, jos laittaisit kanavan tilaukseen